Heipä hei ihmiset, jatkamme Pokemonin parissa. Seuraavaksi on vuorossa Rider Dirt, joka haluaa ilmeisesti otella kanssamme. Joo, silloin Slutma ja Natu. En mä sitä tehdä enempää. En mä sitä ymmärrä, kun mä aloitin tolle. Joo, sit silloin vielä uutena Oddish ja näin poispäin. Ja nyt ens Feelin voi purifioida. Ehkä kannattaa sanoa puhdistaa. Ei pysty. Ja sitten tämmönen hirveä hapakone haluaa ottaa meidän kammatsiin. Body Builder. No näköjään, kun ton nyrkki on niinku ton pään kokonen. Ja sillä on vielä Machoppi. Ton Machoppi näyttää hän narulta verrattuna tuohon äijään. Noin. Seuraava tyyppi. Näillä oli muistaakseni Colosseumissa melkein kaikilla Shadow Pokemoneet, että näillä ei oo kellä. Nää on ihan turhi ihmisiä. Ei näytä mitään, jos enää on Shadow Pokemoneet. Mä laitoin äsken tos muuten tilauksen, jos niin voi sanoa, niin Candy Kittenille mä tiedän mun kolme seuraavaa, mitkä mä aion nappaa jo. Niin, kun tilailin ne jo valmiiksi. Niin, jos vaikka ei olla samaan aikaan koneella, niin ainakin mulla on ne kuvat sitten. Tai silloin kun mä oikeesti oon nappaamassa ne. Niihin menee kaikkiin vielä jonkun aikaa. Tai jonkun aikaa, kun ei pitäisi mennä kauan. Mä kujailen. Mut tässä jaksossa joo ei niinku napata mitään. Mä ei oikein edetä yhtään ja mä olin aika laiska. Mä en jaksanut hirveästi leikkaa tätä. Mun pitää keksiä vaan tämän puheenaiheita. Siinä oli joku tuulimyllysysteemi viritelmä. Ei se tuolla jäbälöä mitään asiaa. Tuosta napattiin parit pepsit messiin, kun on niin kuuma ja... Sitten mennään tänne sisälle. Täällä on joku toimistotäti, jolla on tuoli tuossa takana, mutta se silti seisoo. Ja sillä on sieni tuossa pöydällä. Et sä sanoit, kuinka söpö toi sieni on. Tässä ruumis. Ja toi nimittäin toi äsken toi sinin taulu, minkä ohi mentiin, näyttää Lucariolta mun mielestä. Ja sitä ei ollut vielä edes, kun tää on kolmosgeneen peli, niin enpäs tiiä. Tossa oli vielä hetki tuijottaa sitä. Ja mulla ei taas näköjään pysy tää mikki mitenkään, kun no, siellä on joku jonglööri show. En mä tiedä yhtään, mitä siellä tapahtuu. Jotain keiloja ne heitteli. Tää on aika iso rakennus ja täällä ei oikein tee mitään. Paitsi että tänne pitää tulla. Tän jäbän nimi on Sek. Ja se kertoo meille, että se on niinku kans messis silloin 5 vuotta sitten niin Shadow Pokemon jutuissa. Tää oli sen Colosseumin päähän mun hyvä kaveri. Ja nyt se sanoo, että tää yksi näistä jätkistä osaa kyllä katsoa sen dataromin, jos mä vaan menen tonne yläkertaan. Toi ovi oli lukossa. Ja tähän oveen olisi pitänyt mennä, mutta mä luulin, että kun mistä ei saa mitään, niin mä jakson mennä mihinkään. Niin se koituu kohtaloksi kohta, mun pitää olla 2 kerrosta alaspäin ton takia, kun mä en käynyt tuolla. Vaikka tuo on niin kuin hirveen tärkeän näköinen huone, niin ei näköjään kiinnostanut. Ja tää nainen sanoi, että älä nyt mene sinne, vaan mä täällä säädän jotain. Mä kokeilin vielä uusiksi, jos menee täältä kauempaa, että olisiko päässyt, mutta että ei näköjä. Eli tässä on hillu ihan vapaasti täällä toisella puolella huonetta, mutta sit jos menee tolle toiselle puolelle, niin se rupee niinku riehumaan. Juttu ei antanut mitään, mä jotenkin muistin, että joku olisi täällä antanut jotain, niin sen takia mä yritin puhua kaikille. Ja toi työmies sanoi, että älä nyt vaan pölli meikä lounasta, niin lähdettiin pois. Nyt mulla on hirveen vaikea, meneekö mä tonne vai en. Mä kimpoin, että no mä menen, on silkaama. No ei sillä ollut kuitenkaan. No mä menen, ei sillä ollut kuitenkaan. No mä menin kuitenkin, ei sillä ollut. Ei olisi kannattanut mennä. Hirveen turha aika meni. Tuo näkyy kama. Tää kertoo, että tonne ei saa mennä, koska siellä tapahtuu asioita. Kysyin taas uudestaan. Se kertoo taas saman. Se sanoi, että me kattoo uutisia, koska sä oot niin nuori, ettei sinua kiinnosta politiikka, mut ja kaikki joukko tuhoaseet ja nää, mut me nyt kuitenkin kattoo vähän uutisia. Mä en itse tykkää kattoo uutisia yhtään, ne on niin masentavia, et eka jos on vaikka ollut hyvä päivä ja sit avaa telkkari ja sieltä tulee uutisia, niin siellä kerrotaan vaan,
taas on pommi-isku ja kaikki on kuollut ja tsunami ja kaikki on kuollut ja kaikki on tuhoutunut ja kaikki mahdollinen. Ei siellä kerrota koskaan mitään hyvää. Mä mieluummin on vaan YouTubessa. Kattelen vaan iloisia videoita. Että tuolla uutisissa kerrotaan, että Grane on pelastettu ja joku niin kuin ihan pikku kakara sai sen pelastettua. Vai niin? No niinhän se menee. En mä voi vaikuttaa siihen, että mikä ikäinen tää hahmo on. Hemmetti, kun mä haluaisin puhua koko ajan noista Black ja White jutuista, mutta kun ne ei tullut uutta infoa yhtään. Höh. No, mutta mennään nyt tänne yläkertaan. Mä olisin normaalisti leikannut tän, kun mä menen. Oho, joo. Olisin leikannut ton kohan, mutta nyt mä en jaksanut. Mä ajattelin, että mä pääsen helpommalla, kun mä vaan selotan. Selitän ton kohan, että mä en nyt en jaksa. Niin mä pääsen helpommalla. Ilmeisesti toi Detro nyt päästää meidät tonne, koska me ollaan kolme kutsuvieraita. Ja nyt mä laitan mikin paremmin. Noin. Toivottavasti tää ei nyt oo epämukava. Puhutaan tälle jäbälle. Hekin sanoo, että se on Bit. Ja se on ton netin kaveri. Toi Net esittäytyy, että se on Net. Ja toi Bit on sen kaveri. Mä tiesin jo niinku kaiken. Ja se on kuulemma kuullut, että me ollaan pelastettu Grane, joka on hieno homma. Ja me annetaan toi niinku varitettu levyke sille. Ja mä en ole nyt pysy yhtään tämän mikki tässä. Ja se kertoo, että sillä aikaa, kun mä täällä räpeillän tätä levyä, se polttaa sen itelle ja pöllii sen ja lähtee maasta, niin meidän pitää lähteä kuulemma käymään ton kaverin luona noilla pokespoteilla. Ne on siis sellaisia, kohta tässä selitetäänkin, tää loppujakso menee niitten kanssa. Niitä on kolme tässä pelissä, niin löytää kolme eri Pokemonia kaikista, eli 9 erilaista muistaakseni taisi olla. Näitä villejä Pokemoneja voi nappaa, mä kerron kohta niistä lisää. Tässä on taas tää Follu ja Trudly, ne kertoo, että niitten jotain niitten pomosta ja että se toinen niistä on laittanut joku jäljittimen siihen pomoon, että ne tietää missä se on. Ja nyt ne sai viestiä, tuli niitten pomolta, että alkakaas tulla tänne. Tuli niinku Kurage-viesti, se oli varmaan löytänyt sen radarin. Ja nyt noin kaksi lähtee hirveitä kyytiä sinne. No me lähdetään nyt sinne Pokespotille, Rock Pokespot. Sitten on lisäksi vielä Oasis Pokespot ja Cave Pokespot. Ja me ollaan hakemassa Cave-systeemistä Pokemoni jossain vaiheessa. Ja nyt on joku uutissysteemi täällä taas, tai pikemminkin joku dokumentti, koska uutista on typeriä. Ja tää on joku Haparopin HD, mä en tiedä yhtään mikä tää on, tää hirveen kova jätkä. Ja mielettävät muskelit. Ja nytten tää Duking kertoo, että se on 15 vuotta etsinyt näitä pokespotteja. Mä en kyllä ymmärrä, miten voi kestää jollain niin kauan. Jos tää kakarakin vetää tuolla skootterilla hirveitä kyytiä täällä, niin ei tässä nyt luulisi, että menee joku 2 päivää, kun etsii nää. Ei sano, että mene tuohon kiskelle. Mä en mä tiedä, että mitään ihmettä. Ilmeisesti toi Duking ei muista yhtään ton muijan nimeä. Se sanoo sen koko ajan väärin. Ekaan hän sanoi, että haluat näitä Duking TM Poke-mömmöjä. Niitä pitää laittaa tuohon lautaselle jotain pizzaslicein. Ja hän, että hieno homma, ne on nyt siinä. Ja niitä tulee joskus sinne, että siinä kohtaa kun ne on hävinnyt, niin sä tiedät, että siellä on käynyt Pokemoneja. Ja silloin sä oot missannut ne, että onneksi olkoon. Ja ne nyt ihan noin. Ja nyt se luulee, että joo, se on näköjään Betty, mitä se luulee, että on koko ajan, vaikka se on Pofty. Vaikka Betty on paljon parempi nimi. Ja nyt me saadaan tuohon P-tähti-DA-laitteeseen tollanen spot monitor. Me voidaan, tai siinä näkyy, mä en nyt muista mitä kaikkea. Ainakin se, jos niinku villi Pokemon ilmestyy tänne. Että jos me ollaan just pelastamassa jotain professoreja ja prinsessoja ja kaikkea. Ja sit kun toi rupee vilkuttamaan, että nyt siellä olisi niinku rattattaa tarjolla, niin kaikki keskeytyy ja lähdetään hakemaan sitä. Mut joo, nyt mennään vielä tonne Oasis Pokespotille. Me saatiin näkää 10 näitä pizzaslaiseja. Mä syötän noihin tähän paikkaan 2, niinku tonne SGC:kin. Ja sinne caveen sit 6, koska sieltä mä tarvin eniten Pokemonia. Ja se
jossa kertoi, että aina muistankin sinut. No, onneksi olkoon. Nähtiin 12 sekuntia. No, just vähän aikaa sitten. Ja se kertoo noi kaikki kolme Trapin, Surskit ja Wooper on ne kolme harvinaista, mitä näistä jokaisesta voi löytää. Että jos mä löydän niitä, niin toi haluaa vaihtaa ne johonkin. Mä en nyt muista tähän hätään, mitä se halus vaihtaa, mutta ne on vissi jotain ihan kohtuullista. Ja se kertoo, että toisen lemppari Pokespot Cave on tuolla. Ja no niin, on kyllä munkin lemppari, koska sieltä saa Aronin. Se on nimittäin. Sitä mä metsästetään sieltä. Se on niinku niin tyylikäs, varmaan hoeni hieno Pokemoni. Ja nyt ollaan jo jakson lopussa, eikä tapahtunut mitään. Ja Folly ja Trudly on täällä ja sanoo, että missähän se pomo oikein on. Ja se kertoo, että se saa kyllä ton Team Mirror Ben loistamaan se näitten pomo. Vai niin, ensi jakso on moro.